No ei. Mä en ole paljon tässä ohjelmassa päässyt laulamaan ja musikaalisia avujani esittämään, että on melkein kaikki muut avut tullut esitelty jo, niin mä haluaisin nyt laulaa teille yhden kappaleen, kun mulla on niin hyvä syy, kun mä oon tehnyt aivan uuden tommosen äänilevyn. Joo, ja mä haluaisin nyt sit playbackata yhden laulun, yhden semmosen reikkalaisaiheisen laulun. Niinku heittää huulisynkkaa. Niin ol sä Olli Lepolampi niin soittavinas, pimputtavinas pianoa siinä, niin otetaan se sitten. YKKne. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Ai ai ai. Voit minulta saada, jos silloin kun pyydät on vaikka maanantai. Voit saada aina tiistaina, tiistaina aina on hyvä päivä kai. Ei liian keskiviikko, torstaki, perjantai, lauantai ole mahdoton. Vaan koska sunnuntaina ei toki ja suoda se lepopäivä on. Ja milloin vain olet vieraana, kunan sunnuntai yksin olla sain. Siis tulla saa, koska haluttaa, kysy poissa vain, aika sunnuntai. Oletko näin kossin saanut? Oletko käynyt Reikan Niemimaalla? Halkidiki, Isokiki. Siellä valaat hyppii ja delfiinit. On ihana tase. Vaat myhyn minulta se saada on kylmä tai lämmin tai vaikka mikä se. Tai yhyn samanlaisen syksyllä, talvella, taikka kun kevät lämpittää. Kun muistat, että sunnuntaina ei jaelma, silloin lepätään. Ja milloin vain olet vieraanain, kunhan sunnuntain mä yksin olla sain. Siis tulla saa, koska himo haluttaa. Pysy poissa vain, aika sunnuntai. Ja milloin vain olet vieraanain, kunhan sunnuntai yksin olla saa.